No niin, tervehdystä kaikille ja tervetuloa totuuden etsijöiden hömppäuutisten pariin. Ja muistakaa, että tämä video on kuvattu ihan täysin viihteellisessä merkityksessä. Jää kuulijan vastuulle pohtia, että onko nämä asiat totta tai ei. Esitän vaan omia näkemyksiä ja mielipiteitä asiaan liittyen. Ja tätä on jo toivottu, eli mulla oli viime viikko niin kiireinen viikko, niin mä en ehtinyt hömppäuutisia teille tehdä, niin tällä viikolla saatte lisää näitä. Ja tämä on toivottu aihe. Keitistä. Mitä keitille kuuluu? Mitä siellä tapahtuu? Ja näin. Mä otan pienen kertauksen siitä, mitä mä kävin oman kanavan striimissä läpi viime viikolla. Ja käydään ne niin kuin pikaisesti läpi ja sitten jatketaan siihen perään, että mitä muuta on ilmennyt tai kuulunut Katen ja Williamin osalta. Ja mä koitan tykittää nyt mahdollisimman nopeasti, että saatte tämmöisen pika-pika-videon. Kukaan ei tykkää liian pitkiä videoita katsoa. No niin, missä on Kate Middleton? Eli 12.9.2023 tiedotettiin, että Katelle on tullut sormiin tapaturma, ja tämä olisi johtunut lasten trampoliinina ollessa, kun hän on leikkinyt siellä lasten kanssa. Ja sitten 5.10.2023, eli lähes kuukausen myöhemmin, hänellä on edelleen nämä samat sormet paketissa, tai sitten uudelleen samat sormet paketissa. Jomminkummin. Tästä ei ole tietoa tarkemmin. No niin, ja 22.12.2023 on julkistettu, että Kate ja William olisi menossa Italiaan, Roomaan viralliselle tämmöiselle kuningashuoneen viralliselle yhteiselle matkalle. Eli ne olisivat menossa vuoden alusta sinne. Ja tämä olisi ollut Katen ensimmäinen työmatka ulkomaille vuoteen. Eli hän on ollut niin kuin tauolla näistä ulkomaanmatkoista. Ja pari ensimmäinen yhteinen matka myös sinne päin. No niin, tässä on sitten kerrottu, että milloin hänet on viimeksi nähty julkisuudessa, eli 25.12.2023, eli joulupäivänä, ja he ovat olleet matkalla kirkkoon Norfolkissa, Englannissa, ja tämä on ollut heidän semmoinen yhteinen perinne mennä tänne joulukirkkoon, ja tämä on myös osa ollut tämmöistä kuningashuoneen virallista työtä, että he näyttäytyvät tällä kirkossa, ja siellä on ollut William ja heidän lapset myös mukaan. No niin, 28.12.2023 Katen ja Williamin kotoa lähti hätäajoneuvo saattue King Edward 7. sairaalan suuntaan. Eli tämä on ollut täältä Sandringhamista lähtenyt. No niin, eli täältä Sandringhamin rakennuksesta tai paikasta lähtenyt tämä hätäajoneuvo saattue. Ja tämä on se paikka, missä he perinteisesti viettää joulua täällä Sandringhamissa. Ja tämä olisi lähtenyt puoli yhdeksän aikaa illalla tämä sairaalaan päin tämä kulkue pikaisesti sinne menemään. No niin, sitten 17.1.2024. Hovi tiedottaa, että Kate on joutunut leikkaukseen ja on toipumassa tämmöisestä vatsa-alueen leikkauksesta. Mä laitan vähän eri lailla tuon asettelun, niin näette paremmin tuon palatsin tiedotteen tästä asiasta. Ja tässä tiedotteessa sanotaan, että odotetaan, että Kate palaa takaisin edustustehtäviin vasta pääsiäisen jälkeen. Ja sitten sanotaan tässä, että Kate olisi päässyt sairaalasta 29.1.2024 kotiin Windsoriin. No niin, mutta sitten espanjalainen media tiedottaa 2.2.2024, että Kate olisi niin kuin
lääkkillisesti tuotetussa koomassa ja vakavassa vaarassa. Ja tämä on vihjattu sitten jossain muissa medioissa, että kuningatar Camilla olisi vuotanut tämän koomatarinan lehteen. Kuningashuone on tietenkin kumonnut kaikki väitteet tähän asiaan liittyen. Ja tässä sitten paljastettiin, että Kate on kuulemma parantumassa vatsan alueen leikkauksesta. Ja sitten tämä William on nähty vain yhden kerran vierailemassa Katea sairaalassa, kun hän oli parantumassa tästä leikkauksesta. Ja lapsia ei ole näkynyt täällä mukana täällä vierailulla. Ja tosissaan moni niin kuin vaihtoehtomedia vähän kritisoi Williamia siitä niin kuin, tai toi sen seikan esille, että Williamia kovasti kiinnosti tämmöiset julkistapahtumat, jotka ei ole varsinaisia kuningashuoneen edustustehtäviä. Että hän oli jossain punaisen maton kaala illassakin vierailemassa siellä, vaikka hänellä on ollut tapana vierailla siellä Katein kanssa. Eli olla siellä niin kuin yhdessä, niin jotenkin tuntuu, että olisi rakastavaa aviomiestä kiinnostanut sitten ennemmin olla Katein kanssa enemmän. Ja ehkä varmaan olisi ollut pahakin olla, jos on ollut tapana olla Katein kanssa siellä tapahtumassa, niin jotenkin tuntuu, että miksi se haluaa sinne yksin mennä. No, mennään eteenpäin. Ja tässä vaiheessa tuo se seikka esille, että Katesta ei ole saatu kuvaa, että hän olisi poistunut silloin 29.1.2024 sieltä sairaalasta. Ja tässä on kuva tästä klinikin sairaalasta. Tämä on ilmeisesti kuningashuoneen tai ainakin Katein tämmöinen luottosairaala. Hän on täällä myös synnyttänyt ainakin osan lapsista, että kuva on tuossa pitämässä lasta sylissä tuossa ovella, kun se on pitänyt aina esitellä se lapsi aika pian synnytyksen jälkeen. No niin, sitten 5.2.2024 kuningashuone tiedottaa, että kuningas Charlesilla on syöpä. Ja syöpähoidot on aloitettu, mutta ei ole paljastettu, että mikä syöpä hänellä on. Ja hän on 75-vuotias tällä hetkellä ja Harry on käynyt sitten, kun tämä syöpäuutinen julkistettiin, niin hän on käynyt vähän aikaa katsomassa isäänsä. Hän lensi sieltä USAsta katsomaan isäänsä, mutta prinssi William ei käynyt isänsä katsomassa sairaalasta. Että hänellä oli joku eturauhasen liikakasvujuttu, jonka takia hän oli sairaalassa ja tässä samassa yhteydessä löytyi tämä syöpä. Ja hän joutui olemaan siellä poikkeuksellisesti pitempää aikaa sitten sairaalassa, oliko päivän tai kaksi pidempään. Ja William ei käynyt katsomassa, vaikka asuu kumminkin samassa maassa kuin isänsä. Jep. Ja Camilla otti, tämä kuningatar Camilla, eli Charlesin vaimo, joka oli myös, kun Charles oli Dianan kanssa naimisissa, niin oli myös tämmöinen salaa rakastaja, niin otti vähän roolia näistä kuninkaan edustustehtävistä. Myös William on ottanut vähän enemmän roolia kuningashuoneen tehtävistä, niin ihmiset ei Briteissä tykkää tästä Camillasta. Ja se varmaan johtuu just tästä historiasta, että hän on niin kuin ollut hääräämässä siellä Dianan ja Charlesin parisuhteessa kolmantena osapuolena. Ehkä johtuu siitä. Ja sanotaankin, vuodetaan siitä, että Camilla on katkeraa tälle Katelle, koska Kate on todella suosittu niin kuin ihmisten mielissä täältä kuningashuoneen niin kuin ihmisistä. Jep. Ja Charles on sitten myös toivottanut virallisesti Harryn takaisin tulemaan kuningashuoneen tehtävien pariin, edustustehtävien pariin. Ja Harry on myös sanonut, että hän on kiinnostunut ottamaan tämän tehtävän vastaan, vaikka hän on silloin aiemmin, vuosia aiemmin, pari vuotta aiemmin mennyt sinne maanpalliskon toiselle puolelle, jossa on pallo, niin joka tapauksessa USAan muuttanut Meganin kanssa. Ja
tämä on niin kuin vaan huhu. Mä en voi tätä varmistaa. Enkä ole löytänyt tätä mistään, mutta William olisi muka sanonut, että hänen isällään ei ole edes syöpää. Ja William syyttää Harryä isänsä syövästä, että Harry on aiheuttanut se hänen isälleen. Tämmöisiä näin väitetään, mutta me emme voi niitä vahvistaa. Mutta tuon nämä seikat esille, että voi olla näin. No niin, Katen paraneminen viivästyy ja Big Brother. Eli tässä on nyt tässä kuvassa Katen setä. Ja 11.2.2024 tiedotetaan, että Katen paraneminen voi viedä jopa 9 kuukautta. Painetaan tämäkin mieleen nyt, mitä tällä hetkellä tapahtuu. Ja Katen setä Carrie on brittien Celebrity Big Brotherissa. Eli tämä on nyt loppunut, tämä Celebrity Big Brother, mutta hän oli siellä talossa. Ja hän on siellä sanonut kommentteja Katesta. Ja hän niin kuin sanoo tässä nämä, yritän nyt löyhästi tämän suomentaa, että hän on, siis toinen Big Brother-asukas kysyi Katen voinnista tältä Carrieltä, ja Carrie sitten on vastannut, ja hän on sanonut, että koska hän ei halua puhua siitä, niin viimeinen asia on, mitä tekisin, että puhuisin siitä. On olemassa jonkinlainen koodi tai etiketti. Jos se tiedotetaan, annan sinulle mielipiteeni. Koko perhe on laittanut niin kuin panoksensa siihen, että laittaa perheen voinnin etusijalle, niin kuin kaiken muun etusijalle. Ja he ovat sanoneet, että hän ottaa aikaa parantuakseen ja näkee sinut pääsiäisenä. Eli kuningas ilmeisesti tarkoittaa sitä, että kuningashuone on sanonut nämä Katen terveiset Carrielle, että hän ottaa aikaa parantuakseen ja aikoo niin kuin nähdä sinut sitten pääsiäisenä. Jep, mutta täällä on, että jos se tiedotetaan, eli mitä tiedotetaan. Jotain siellä tapahtuu. No niin, sitten otetaan tähän tämmöinen pieni pohdinto ja ajatus. Ja tässä on tuota tosissaan, tämä on niin kuin William ja Katen yhteinen tavallaan Instagram-tili, eli tämä Kensington Palace, ja tässä on tämä heidän oma yhteinen tämmöinen, mikäs tämä nyt voisi sanoa, logo, vaakuna, mikä se nyt onkaan, mutta tämmöinen oma logo, ja tämä on heidän sieltä Instagram-tililtä, kuningashuoneen yhteinen Katen ja Williamin tili. Ja tässä on esimerkkitiedote nyt. Ja sitten tässä on Williamin aiemmin, mitä hän on käyttänyt silloin, kun hän ei ole ollut virallisesti naimisissa Katen kanssa. Ja hän on tehnyt tiedotteita omissa nimissään, niin hän on käyttänyt tämmöistä logoa omissa tiedotteissaan. Ja tämä tiedote on tehty 20.2.2024. Eli hän on ottanut tavallaan tiedotteen oman logon käyttöön näissä tiedotteissaan. Mutta tämä ei välttämättä tarkoita mitään, mutta tämä voi tarkoittaa jotain. Ja hän on ottanut kantaa tässä Hamasin tilanteeseen. Mennään eteenpäin. No niin. Jos ette tiennyt, niin Thomas Kingston on kuningasperheeseen kuuluva jäsen. Eli Thomas Kingston on aiemmin seurustellut Pippa Middletonin kanssa. Ja tämä Middleton on Katen pikkusisko. Ja he ovat jossain vaiheessa eronneet
Ja tämä Thomas Kingston on mennyt naimisiin toisen kuningasperheen jäsenen kanssa. Ja tämä Thomas Kingston on kuollut helmikuussa 2024. Ja hän on saanut iskun päähän. Hän on saanut jonkun vamman päähän. Ja on sanottu silloin, kun hänet on löydetty kuolleena, että tähän ei liity mitään rikosta. Mutta tässä 1.3.2024 poliisi on käynnistänyt Thomas Kingstonin viralliset kuolemantutkimukset. Eli asiaa selvitetään. Ja tässä sanotaan, että hänen kuolemansa ei alun perin vaikuttanut epäilyttävältä, mutta paikallinen kuolemansyytutkija on nyt tiedottanut, että siellä tulee olemaan tämmöinen lisätutkimus, inquest. Ja tässä on niinku tämmöinen, tämä on levinnyt netissä ja tämä on niinku yhdistetty siihen, että muistaakseni tämä Thomas Kingston löydettiin kuolleena 27.2. eli pari päivää ennen kuin tämä kuva on otettu. Minä en viittaa mitään, mutta tuon tämän seikan esille. Eli 29.2.2024 Williamilla on nähty niskassa mustelmia. Eli täällä. Mutta mennään eteenpäin. No niin, sitten tässä. Keit on nähty vai onko? Tämä oli nyt semmoinen, joka vuoti tai tuli lehteen valtamediaan, eli 4.3.2024. Ja tässä on nainen, ja valtamedia tietenkin oletti, että tämä on Kate, joka istuu tässä. Ja tässä auton kyydissä, eli vasemmalla puolella, eli Briteissä kuskin puolella, kun se on siellä vasemmalla puolella, niin istuu äiti. Ja tässä niin kun vaikutti epäilyttävältä tämä kuva sen takia, koska turvamiehiä ei näy missään. Paparazzit ei saanut otettua kuin yhden kuvan lehteen. Niin kuin olette nähneet varmaan, kun paparazzit toimii tuolla, niin niillä on niin kun semmoinen sarjasormi niin kun menossa, että siellä useampi kuva, ne niin kuin aloittaa sen, kun on, se on kävelemässä autoa jo, niin se alkaa sen sarjalaukaisusormi käymään. Joo, mutta ei löytynyt kuin yksi kuva tähän lehteen. Ja sitten tässä nyt on vertailukohtana Kate aurinkolasien kanssa kuvassa, ja sitten on tässä tämä nainen aurinkolasien kanssa kuvassa. Ja on epäilyttävää, että, tai minun epäilys on se, että tässä ei ole Kate tässä kuvassa, vaan tässä on Pippa Middleton. Ja tämä Pipalla on, he ovat hirveän paljon samannäköisiä kyllä, mutta että tämä on enemmän Pipan näkö. Kun vertaa tätä nenää, Kateillä on kapeampi nenä täältä. Sekä sitten eri malliset huulet, mutta tässä on nämä huulet vähän eri asennossa ja muuta. Mut tältä, tämä on niin kuin minun mielipide, että tämä ei ole Kate. No niin, sitten vaihtoehtomediat ovat niin kuin pohtineet, että no miksi hitossa? Mä laitan nyt tämän kuvan suhteen. Miksi hitossa valtamedia tekee jutun tämmöisestä näin? Mitä tapahtuu, jos Prince William tekee vakavan rikoksen? Ja tämä lehtijuttu on tehty 28.2.2024. Ja tässä on sitten tämä, että kuningashuoneen tai tämän sääntökirjan mukaan, jos perheen jäsen, paitsi kuningas, eli tämä vallassa istuva monarkki, voidaan syyttää tämmöisestä rikoksesta,
ja saada oikeuden eteen ja tuomita vankilaan tuomarin toimesta. Eli kaikki muut kuningasperheen jäsenet, paitsi se vallassa istuva monarkki, voidaan tuomita vankilaan rikoksesta. Tässä niin kuin tulee sitten mieleen, että onko Williamilla kiire valtaistuimelle? Miksi tämmöinen juttu on tehty? Mutta mennään eteenpäin. Ja sitten on tämän kaiken homman keskellä sitten, Harryhän kirjoitti, muistaakseni vuosi sitten julkaisi oman muistelmakirjan ja teki vähän tämmöisen paljastuskirjan kuningashuoneesta. Kuningashuoneesta teki vähän tämmöisen paljastuskirjan. Ja hän on sanonut tällä paljastuskirjassa isoveljestään, että Williamilla on lyhyt pinna. Ja William on käynyt Harryn käsiksi aiemmin. Ja hänellä on mennyt joku kaulakoru rikki tässä tuoksinnassa sitten. No niin, sitten päästään tähän valoon. Katen kuva on manipuloitu. Ja 11.3. Kate, mä laitan heittomerkeissä Kate, koska näitä kuningashuoneen Instagram-tilejä voi joku ammattilainenkin tavallaan, mikä tää on tämmönen, julkaisija hallinnoida. Ei välttämättä he hallinnoi edes itse näitä tilejä. Tää voi olla hyvinkin mahdollista näin. Eli 11.3. Kate jäi kiinni äitien päiväkuvassa kuvaa manipuloinnista. Ja kuninkaallisilta on pyydetty, että no miksi te ette julkaise sitä alkuperäistä kuvaa, niin me nähdään, että miten sitä on muuteltu ja onko miten leikelty ja miten lapsia lisätty kuvaan. Ja kuningashuone on kieltäytynyt tästä hommasta, koska silloin hän heti kumottaisi se asia, että no niin, että tässä on vaan niin kuin tehty tämmöistä valokuvan omia säätöjä vaan, että tasoitettu valaistusta ja lisätty väriä tai jotakin tämmöistä näin, jotka kuuluu tämmöiseen kuvan peruseditointiin. Mutta nyt jopa liikkuu siitä niin kuin tietoa, että tämä olisi niin kuin tekoälyllä tuotettu kuva tai yhdistelty kuva tekoälyllä. Ja siinä, en tiedä, onko se jo Instagramista poitettu tämä kuva, mutta siihen Instagramin allekin ilmestyi semmoinen teksti, että tämä kuva ei ole aito, tätä on manipuloitu. Siihen ilmestyi, eli Meta somealustalle ilmestyi semmoinen ilmoitus, että tämä ei ole, kuva ei ole aito. Ja tähän mennessäkään, eli tähän 11.3. mennessä ei ole vielä saatu Kateista yhtään varmaa kuvaa julkisuudessa, että hän voisi hyvin tai olisi elossa. Ja tähän sitten, tästä oli tämmöistäkin kohua sitten, että kuningashuone yritti niinku heti laittaa niinku Meganin ja Harryn huomioon tämä, että hekin ovat tuottaneet manipuloituja kuvia ja tälleen näin. Ja siinä oli tuo, kun Meghan odotti Lilipetiä, ja siitä oli sitten semmoinen, niin kuin väitettiin, että sekin kuva on manipuloitu. Ja, mutta se mies, joka otti sen kuvaan Harrystä ja Meghanista ja siitä vauvamasusta, niin julkaisi alkuperäisen kuvan omassa somessa. Ja huhut loppui siihen. Mutta se julkaisi sen kuvan ja todisti, että se oli ihan niin kuin aito kuvaustilanne, että siihen ei manipuloitu ihmisiä tiettyyn lokaatioon kuvaan niin kuin, että kuva ei luotu tyhjästä, vaan se oli aito tilanne, mikä saatiin taltioitua valokuvaksi. No niin, sitten tämä nainen. Tässä on nyt tämä Rose Hanbury. Tämä on William ja Katein yhteinen ystävä ja tämä on ollut nyt aiemmin Williamin naapuri myös. Eli he ovat niinku
En tiedä, miten kauan takaa historiasta tuntevat toisensa, mutta pitkältä ajalta voisimme olettaa näin. En tiedä ihan, että ovatko lapsuudesta asti. Ja on jo vuosia juoruttu, että Rose olisi Williamin salarakas. Ja tämän on eka vuotanut tämän juorun valtamedialle tämmöinen mies kuin Dan Wooton. Ja tämä on nyt vuotanut lisääkin asioita meille. Ja kohta mennään niihin. Ja tosissaan tämän Rose Hampurin nykyinen aviomies huhutaan, että se olisi miehiin päin, eli ei olisi edes naisista niin kiinnostunut. Ja tällä Rosen aviomiehellä on myös historiassaan, esim. Hän on L'Orealin tuotteita kopioinut ja myynyt niitä eteenpäin, eli hän on tämmöiseen väärentämiseen syyllistynyt ja tuomittu ilmeisestikin siitä. Ja sitten hän on myös tämmöisissä kyseenalaisissa naistaloissa käynyt vierailemassa ja tämmöistä näin. Voitte varmaan sitten tarkemmin pohtia, että mitä minä sillä tarkoitan. Mutta päästään sitten nyt näihin uusimpiin käänteisiin. Kiitos, kun olet katsonut videon tänne asti. Mä jo 26 minuuttia tykittänyt tässä näin. Toivottavasti jaksat. No niin, ja sitten sen jälkeen, kun me Mikon kanssa piettiin se, en sano, että meidän striimillä oli mitään vaikutusta, mutta on nähty Kate. Tätä ekaa, tämä video. Eli Kate on nähty kävelemässä. Mikko sanoi tämän muomassa striimissä, että tuottasivat video, että se kävelee, niin sitä on hankala feikata, niin ne todistaisi, että Kate on elossa ja olemassa. Ja sitten me piettiin striimi perjantaina, ja tämä video on ilmestynyt eilen, yksi päivä sitten. Katsotaan se. Noniin. Ei kuunnella tuon. Täytyy nyt huomioida se, että The Sun on prinssi Williamin luottolehti. Ja tähän videoon niin kuin TMC on katsonut tätä videota ja analysoinut, eli se on myös yksi brittiläinen juorulehti. Ja se on analysoinut ja tullut jo siihen tulokseen, että mitä enemmän videota katsoo, niin sitä enemmän näyttää, että kyseessä ei ole Kate tai edes William, jotka kävelee tuossa videolla. Ja William ei ole ikinä aiemmin antanut Katein kävellä hänen edellään. Eli siellä on semmoisia kuningashuoneen ilmeisesti etikettejä, että pitää Katein kulkea Williamin perässä. Ja on kyseenalaistettu Katein pituutta suhteessa Williamiin, eli se on erilainen. Ja Katella on paljon nuorekkaampi olemus kuin aiemmin. Eli Katella on aiemmin näkynyt semmoista, en sano, että itse olisin nuori, mutta näkynyt semmoista vähän, hän on siis tosi laihakin, niin semmoinen niinku tämmöinen näin. Siis luonnollista vanhentumista kasvoissa ja hän tuossa on videolla paljon nuorekkaampi Kate. Ja sitten jos joku sanoo sitten, että no niin, se on käynyt nuorennusleikkauksissa, kun se oli siellä. No, jos otetaan se vaihtoehto mietintään, niin kauneusleikkauksesta paraneminen vie kuukausia, varsinkin kasvon kohotusleikkaus.
siinä tulee todella isoa turvotusta, mustelmia ja tämmöistä näin. Ja se jopa vähän kiristää aluksi liikaakin, ennen kuin se lähtee siihen asettumaan. Ja niin, no tämmöinen. Ja tämä videolla oleva nainen ei kävele samalla tavalla kuin Kate. Ja sitten otetaan huomioon se, että hän kantaa kasseja ja hän heiluttelee niitä siitä rennosti. Ja miten hän pystyisi näin tekemään, jos hänelle olisi tehty vatsa-alueen leikkaus. Varsinkin jos kuningashuone tiedottaa, että Keitillä voi mennä jopa 9 kuukautta parantuessa. Ja kuningashuone ei ole vahvistanut, että kyseisellä videolla olisi William tai Kate. Ja on jopa huuttu sitten sitä, että kuningashuone tai siis tämmöinen yksityinen, sitä on niinku yritetty useammalle lehdelle myydä tuota videota ja huutaa, että se olisi kuningashuone itse tuottanut sen videon. Ja se on ollut myynnissä. Siitä on maksettu 200 000 puntaa tuosta videosta. Ja sen on ilmeisesti sitten joku lehti ostanut, ilmeisesti tämä The Sun-lehti. Ja sitten sitä on yritetty myös muille lehdille ostaa. Siellä oli Daily Mirror ja tämmöisiä näin lehtiä. Ja niitä ei kiinnostanut ostaa, koska ne haluaa vaan kopioida muilta ne samat jutut ja asiat. Joo, ja se kertoo aika paljon sitten tämän valtamedian tilastakin, että he eivät halua edes varmistua, että videolla on, siis se alkuperäisellä videolla on ne oikeat ihmiset, kun ne vaan uutisoi. No, tämä oli nyt mun mielestä hyvä pointti tällä, joka oli tehnyt tämän tiedotevideon tästä asiasta. Murad Merali, kannattaa seurata hänen YouTube-kanavaa. Joo. Sitten mennään seuraavaan kohtaan. Täällä on sitten nyt uusin. Tämä on ihan 3 tuntia sitten tullut. Tämä video tuonne, tai tästä aiheesta video Murad Meralille. Ja nyt on paljastunut se täältä The Clinic, se sairaala, missä Kate oli. Niin siellä on työntekijä yrittänyt urkkia Katein sairaalatietoja. Ja tämä on ehdottomasti tuomittava asia. Tämmöistä ei saa tehdä, vaikka kuin kiinnostaisi salaliittojen puolesta selvittää näitä asioita, niin tämä ei ole yhtään millään lailla ok. Ja hän on joutunut sitten siitä vastuuseen ja siitä lähtee ilmeisesti poliisitutkimus asiasta. Mä en sen enempää kommentoi, mutta tämä on nyt vahvistunut, että tämä olisi vuotanut Espanjan valtamediaan tämän Katein kooman. Ja se oli totta. Kate oli tai on koomassa. En tiedä. Mutta se oli ihan totta. Ja täytyy nyt muistaa vielä se, että William ja Katein lapset ei ole palannut vielä kouluun joululomalta, eli he eivät ole siellä yksityiskoulussa, missä ne normaalisti käy. He eivät ole palanneet sinne kouluun. Ilmeisesti Katein äiti hoitaa lapsia, eli lapset eivät ole mahdollisesti nähneet äitiään. He eivät käyneet siellä sairaalassa katsomassa. Sekin on omituista. Ja sitten se, että on epäilys siitä, että tämä Katein setä, Gary, ja hänen äiti ja Katein sisko, pikkusisko, he eivät tiedä, mitä Katelle tällä hetkellä kuuluu. Jep. Ja tässä on, niin kuin, tästä oli tästä vielä tähän liittyen, niin
tähän liittyen, niin tämä Kate on niin kuin itse halunnut päättää, että hänen tämmöisiä terveystietoja ei paljasteta ja ei sanota, että missä leikkauksessa hän on ollut. Hän ei halua sitä paljastaa. Jep. Mitä sä oot mieltä, mitä tässä ihmettä tapahtuu? Laita video alle kommenttia. Uskotko sä, että siinä videolla oli Kate ja William? Mä en ainakaan nähnyt siinä ympärillä mitään turvamiehiä. Kyseessä on kumminkin Britannian tuleva kuningatar ja kuningas. Aika piankin voi olla, jos Charles on peruuttamattomasti sairaana. Sitä tietoa ei saa haluta paljastaa tässä vaiheessa, minkälainen syöpä hänellä on. Tietenkin toivon, että hän on kunnossa, mutta siitäkin on huhuja. En muista, että minkä laatuinen syöpä hänellä oli, mutta semmoista syöpää, mistä elinajan odote voi olla jopa pari viikkoa. Joo, mutta siitäkin nyt on aikaa. Että toivottavasti ei ole kyse mistään vakavasta. En tietenkään kellekään kuolemaa toivo. Mutta mitä sä oot mieltä tästä showsta? Onko kuningashuone menettänyt merkityksensä? Onko heillä enää valtaa? Onko heillä enää rahaa? Joo, mähän sanoin tuossa eilen omalle YouTube-kanavalle myös, että Katein perhe on rahallisesti vaikeudessa. Heillä väitetään olevan 3 miljoonaa puntaa velkaa. Heidän yritys ilmeisesti on joutunut vaikeuksiin näissä korona-aikoina. Ja väitetään, että William ja Kate olisi tästä raha-asiasta riidellyt jo keskenään silloin, ennen kuin Kate on joutunut leikkaukseen. Eli viime vuoden puolella jo siitä aiheutunut sanaharkkaa. Ja sit mä niinku pohdin Mikon kanssa, että miksi ne riitelee rahasta. Ja Mikkokin sanoi, että niinpä, että niillähän on rahaa kuin roskaa, että ei muuta kuin maksaa ja kuittaa velat pois ja auttaa tietenkin Katein perhettä, koska onhan se Williaminkin perhettä nykyään. Kyse on kumminkin heidän lapsien mummusta ja utista. Joo, no joka tapauksessa sitten mä rupesin pohtimaan, että no onko heillä rahaa sitten auttaa näitä Katein vanhempia. En tiedä. Mutta nämä on nyt semmoisia huhuja. Varmasti saamme lisää tietoa, mutta piakkoin. Mutta laita sä niitä omia ajatuksia sinne videon kommentteihin. Laita tälle videolle tykkäystä, jos toivot lisää uutisia Kateista tai hömppäuutisia. Ja tietenkin kannattaa laittaa Totuuden etsijöiden kanava tilaukseen ja videota jakoon vai mitä? Mutta mä laitan tästä outron pyörimään ja toivotan teille oikein ihanaa päivän jatkoa. Hei hei!